Se olisi vähän liian kova. Thank you.
sinne viimeiseen huoneeseen saa sanoa. Mm. Joo. Sitten on pelottavista. Onko siinä tuota sellaista, että koira on irti jollakin tilanteessa? Se on vähän sellaista, että se voi joku lyhäkun perään lähteä, että sulla on mahdollisuus. Ei. Siis siinä sen puolustushyökkäyksen jälkeen tuolla päästään sen, niin joo. Voi päästä niin, että sä kutsut, mutta jos haluat, että ei päästetä siinä. Joo, ei niin. Joo, sano vaan niille. Joo. Sitten vaikka tuossa on puhastattelussa. Joo. Mielestäni ei mitään, rupakkoa jo. Se on vähän hieman aamimäinen. Kyllä, mutta eikö se ole ihan ruotu samaa toiminta? Tuosta tiedestä lähti 2 minuuttia tuonne yhdellä kertaa. Oli se kiertäisi käsi sinne, että on peukalla turpaaksi. Kyllä mä uskon, että mä nyt sillä ei muuta voi mennä. Mun täytyy nyt istua tässä. Onko se kuulunut? Sen toimii kaikessa, missä sä oot sen mukaan. Kelkänsä suorittaa on kohtuu nopeasti. Sekään askeleen mieleen, että se nollaa sen kelkan silleen aika nopeasti. Haistaa sen ja se saa sun kehut, niin sit se on jo rytti suorana ja se häntä heiluu ja se ottaa kontakteja ja tutkii huolellisesti joka puolelta sen. Se lähtee puolustushyökkäykseen ja se oli aika tosissaankin siinä vielä siis silleen niin, katuuskentalla, että jos se saataisiin samanlaisella äänteen sijaan, iso ulosto paljon. Niin, ei siis suoraan sinne sormia. Onhan se jonkunmoinen meri, jossa papin voidaan ottaa sen reijän käteeseen, koska kannattaa nyt. Silleen, että kaikki missä sä menet sen mukaan ja saat sen kokemaan, ja olette yhdessä, niin se toimii. Se, missä se joutuu tekemään ratkaisut yksin ilman, että se saa sulta sitä henkistä tukea tai sitä sähköä siitä hitaampikin. Eli pimeässä ja seinässä, niissä se toimintakykyä. Näillä toimintakykyä on yksi PK-puolisempi. Se on sitä toimintakykyä, mutta se tarvii sulta. Mä tarkistan sen, mä soittelen sulle vaikka. Terävyys yksi P, ei osata lainkaan terävyyttä. Sitten kun se jää yksin seinään, huolimatta siitä, miten räyhäkkäästi se puolusti, kun tulitte yhdessä, niin siinä ei tullut kuin pieni vinkasu suunnilleen sieltä, että siinä ei, niin kuin, se ei lähtenyt yhteisen puolustaa. Ei myöskään ei tullut mitään semmoisia paniikkireaktioita, että se olisi niin kuin lähtenyt tekemään hirtoa itsemurhaa ja lentää sinne kehdossaan. Istuja kattoja haukkui ja sitten lopussa näistä kyllä, kun tuli siihen näin. Puolustushalu plus 3 kohtuullinen hillikko. Niin kuin sanottu, niin se oikein vähän niin kuin vetää eteenpäin, se tulee siihen eteen ja äänensävy on aika topakka ja häntä on niin kuin ylhäällä, niin se ei hyvin itsevarmuoloisesti on siinä edessä. Taisteluhalu plus 2
B, kohtuullisen pieni. Se lähtee leikkiin hyvin, se innostuu siitä, se on kropolla mukana tassuilla. Se ottaa ja se vastustaakin. Se vetää ihan säpäkästi hetken, mutta sitten se kyllääntyy nopeasti. Eli se, että se vetää ja vastustaa kunnolla, vetää, murisee, mutta sitten niin kuin mejastää. Mutta se kestää sitten taas, se pystyy sitä taisteluhalua käyttää justiin kelkkaa vastaan. Se käyttää kelkkaa vastaan sitä hyvin. Se on siinä sun vierellä ja astuu aina välillä, tulee vähän eteenpäin. Jos se joutuu vastaan taaksepäin, niin se taas tulee eteenpäin. Ja siinäkin häntä on selänpäällä ja se on niin kuin haastaa sitä kelkkaa ihan samalla lailla kuin puolustuksessa. Se käyttää sitä taisteluhalua myös täällä kentällä muualla, että se ei ole pelkästään sitä opittua, että ohjaaja tykkää, että mä kiskon, niin kiskotaan. Vaan se tosiaan pystyy hyödyntämään sitä selvitäkseen näistä asioista. Mutta sitten se kyllääntyy tosiaan nopeasti, että sitten loppuu lyhyen, ei mä jaksa enää. Hermorakenne plus 1a, hieman rauhaton. Oikeastaan ainoa justiin, missä se näkyy, niin on sitten just tuo seinä ja pimeä huone, että siellä vähän niin kuin pokka pettää. Rohkeus pettää, kun se joutuu yksin, siellä menee. Temperamentti plus 3 vilkas. Se on hyvin mukana asioissa, näkee, auttaa keskittyä. Sen ei tarvitse väistää mihinkään sijaistoimintoihin, vaan se ottaa ne asiat, keskittyy ja kohdentaa siihen, mikä on se ärsyke. Eikä sillä ole mikään hirveä, tai siis silleen niin kuin se ärsyke, että kun hyökkäjä lähtee tulemaan, niin se kyllä noteeraa sen heti. Että se ei ignoraa sitä sinne puoleen väliin asti, vaan se on heti kyllä skarppaa siihen ja hyvin mukana. Kovuus. Varmaan osittain taisteluhalun ansiosta sillä on, tuossa kentällä se näyttää kohtuu kovalta. Se menee aika reippuasti sinne, kurkkaa sen teltan ja se menee tynnyrikattoon. Ne ei ole pahoja, mutta sitten pimeässä kun kolahtaa ja se on yksin, niin sitten tuleekin se, että se siitä eteenpäin pääseminen on vähän hankalaa. Se ei ehkä ole pelkkää pehmeyttä, siinä on myös sit se toimintakyky, mutta kyllä se selkeästi niin kuin häiritsi sitä, että ei sillä mitenkään ryhti pudonnut, että se ei silleen niin kuin saanut mitään hirveätä järkytystä siitä tuolista, mutta kuitenkin se jäi sinne sieluun vähän kaivoa. Ehkä hieman pehmeä. Luokset päästävyys on kunnossa hyvän tahtoinen luokset päästävä alue, siinä ei ole mitään. Hyökkäysten jälkeenkin ei sille jää mitään. Sen tarvii sitä väistellä tai muuta. Laukausvaroa. Miinuspisteitä ei kerry mistään ja nyt kun on luoksepäästävyydet ja temperamentit tuolla parasta mahdollista ja toimintakykykin plussalla, niin täältä tulee 172. Kiitos. Ihan tasan tarkalleen samalla.